Okei, toi video meni vähän pilalle. Mutta nyt siis me laitetaan tähän riimupäähän tämä. Ja on oikeeta samaa kuvata, kun laitan. No, mutta kai se näin onnistuu. Mä en tässä videossa näytä mun naamaa. Ja joo. Ja siis tää on sitten, tää on mun varustusvlogi. Ja sitten seuraavaksi tulee toi ratsastusvlogi. On aika vaikeeta pistää, kun kamera on tässä. Okei, tää on aika hassusti. Otsatukka ekana tonne. Sitten korva tuolta ja sitten toi. Sitten noin. Sitten tää kiinni. Tästä on vähän kierrossa. Mut nyt ei jaksa suoristaa, joten noin. Sitten tuossa on tää linnalo. Se kiinnitetään tohon. Sitten älkää välittäkö, jos tää on näin lyhyt. En mä löytänyt muuta riimunalua tänne lyhyen. Joo. Sitten niin tää varustus tässä. Toi ei nyt oikein yltä tonne. Mut jos mä siirtäisin tätä. Oottakaa. Nyt täällä on pimeätä. Sille mä en sit voi mitään. Noin, avaan nyt. Niin. Sitten mennään hakemaan suitset. Koska me ei nyt oikein harjoita. Koska ei täällä ole pakko. Niin sit niin nyt mä vaan switchin heti suoraan. Aivan. Mä en nyt ihan näytä, kun mä switchin. Koska mä en nyt vaan näytä. Tai no, varmaan nyt laitan tän jonkin, niin sitten mun ei tarvii pitää tätä kameraa. Kun mä switchin, sori aivan. Älkää välittäkö tosta tallista, mikä tossa on. Joten, niin. Voi vaan heittää varusteet tuohon maahan. Ei paljon pelästy. Sitten riimu pois. Tuohon noin. Sitten nää. Näissä ei ole ohjia. Mä aina kiinnitän lopussa ohjat. Ja nää älkää välittäkö, jos nää kuollaan vähän rikki. Koska tää ei ole nimittäin mun oma. Tää on nimittäin mun kamerin ja se on tehnyt nää suitsit. Niin joo, niin älkää välittäkö. Niin ei oo mun vika. Ja kun se on vaan lähtenyt, niin Joo, ja tää video saattaa olla tosi pitkä. Mut ei se kai teitä haittaa. Te varmaan tykkäätte pitkistä videoista. Eli jos tähän asti ootte päätynyt, niin muistatkaa tilata kanava. Niin oikeesti. Lähellä 100. Tosi lähellä. Joten mä sen takia vaan oon alkanut kuvailemaan. Koska mulla on aika vähän näitä pitkiä videoita, niin mä oon alkanut kuvailemaan näitä pidempiä. Ja nyt on tulossa kepparivideoita aika paljon tässä tällä viikolla. Ja nyt martingaali pistetään. Tai no, ei me tarvita martingaalia. Martingaalia, niin voi kohta viedä tuonne takaisin.
Ja anteeksi hevonen. Mun pitää tehdä tää sulle, koska mä käyn viemässä martingaalin. Eli laittaa suitsilla kiinni. Ohjataan kaulalle ja sitten kierrätetään tää riivunnaru. Ja laitetaan se tuohon. Noin. Sitten mä käyn hakemaan tämän martingaalin pois, niin martingaali viety. Ja laitetaan kameraa ja irrotetaan riivunnaru. Ja sitten mennään kentälle. Me mennään ihan vaan käyntiä loukkaa ja ehkä jotain pikkukavalettiakin. Moikka! Nähdään seuraavassa videossa.